No niin, tere YouTube. Meikäläisen olisi vähän peli-ilmoituksia. Tuli siinä ulos sanoa siinä esittelyvideossa, että mä rupeen kuvaamaan Minecraftista custom mappia 3 Antvarmia ja sitten Antvarmia Survival Islandia Skyblock ja sitten saa nauhoittaa tehdä videota 2 tyypin kanssa. Ne on XX ja Antti 360. Ja sitten tietysti jotenkin muutakin kanssa en oikein vielä tiedä. Mutta näkemiin ja